No niin, tervetuloa johonkin kalastusvideosaksi. Mä oon vähän hermostunut, niin mä oon 2 kertaa jo kuvannut tän pieleen. Mä oon vähän kyllä hermostunut jo. Siis... Ja lähdetään Viitalaan. Eli tästä tulee ehkä 10... No, tästä tulee aika lyhyt video, eiks niin? Tästä saattaa tulla suorat, eikä niin? Hei saakeli! Tunne... Eikö ookin tää saanko mä kertoa sun nimeä? Saanko mä kertoa sun kanavan tekijän nimeä? Eli tää on siis mun ja tän Eeliksen kanavan eli mä oon Jeremis ja toi on Eelis. Eli niinku Eelis on Lakkofan ja mä oon JSGJ ja tää on meidän yhteiskanava, eikö ookin? Koska me tehdään tänään aika paljon yhdessä videossa. Häh? Se on meidän kaikki 3 yhtenä. Niin. Mut me 2 tehdään tänne editen videot. Ja siis katon tää kameran kautta mitä kuvaa. Nigger. Mitä? Tää ei sun vuoro kuvata. Kenen? Sinun. Minun. Niin Eeliksen. Ota se, mä menen tekee pari juttua. Onko sulla hiekkaa perse? Ei. Joo, hyvä. Älä kuvaa! Jos sä kuvaat, niin tulee turpiin. Siis jos sä kuvat mua. Me ollaan pohjassa. Patapim trallavera trallaa haitavit eriä. I plus M W A. Yes, jei! Ei vittu. Onneksi mä en oo M. Tästä tulee joku varmaan 5-10 minuutin video. Niin. 5-10. Tai sitten vaan ei edes sitäkään ehkä. No on mennyt jo 3 minaa. Odottaa. Vittu kun on vielä näitä kasvia, ketkä tarvitsee mun käteen. Vitun kasvit. Mä oon muutenkin herra. Mikä täällä on kaljapullo? Mun naama tuli varmaan videolla, mutta ei mä haittaa. Tuli. Täällä tulla rikoon täällä. Täällä menee ankkaperheen. Loppukoni. No. Seuraatko sun vanhemmasta tätä kanavaa? Ei. Mut eikö sun iski seuraakin? Seuraa. Niin. Ja sinä ja Veeti myös. Joo. Ei ihmettele, kun oli tullut 1 tilaaja lisää vielä. Te ette saattanut nähdä mun faija joskus. Että mun faija on ollut uutisissa. Mä oon päässyt screenaamaan kerran museossa. Eli sä oot päässyt kuvaamaan sen. Niin. Eli mä osaan käyttää Green screeniä. Niin. Mä saan editoida sinne takaisin. Mä voin sanoa, että tästä tulee ehkä 8 minuuttia. Tai ehkä yli 10kin. Tästä tulee alle 10 minuutin video, niin ihan. Tai ei edes
tästä tulee 10 minuutin. Ehkä. Aina kun on mennyt näköjään 2 minuuttia, niin lähtee 1% akkua. Joo. Joten oota, venaa. Vielä tästä tulee ehkä 7-8 minuutin video. Hei, lähdetäänkö sit seuraavalla videolla tää reitti, mistä pääsee tänne? Ei, kun tässä oli jo vähän akkuu. Vielä mitä kello on? En mä tiedä nyt oikein, kun kello on sen verran. Kun tää on latautunut semmosen puoli tuntia, niin sit voidaan näyttää reitti tänne. Niin, eli sitten kello olisi toi 19.30. Siis tästä tulee kyllä ehkä 8 tai 7 minuuttia. Joo, tehdään sitkin video. Joo. Häh? Wii. Sitten kun on 1% akkuu, niin mä lopetan videon. Oho. 7 minuuttia jo. 7 minuuttia mennyt. Siis tästä saattaa tulla ehkä 10 minuutin. Brr patapim tralalero tralala. Brr patapim tralalero tralala. Soi testua sit sen, kun me näytetään se reitti. Se ei oikeesti paha mihinkään. Kun mä oon tippunut sellainen tarakasta. Miksi se on nippu siitä? Pitäisi kiinni jostain sit. No piti tästä. Ja sitten mä kuvasin. Äijä huutasin. Pitäisikö tää jo... Sit kun 100 000 tilaajaa tulee face reveal. Ei vaan 100 tilaajasta. Joo, jos tulee vielä 100 tilaajaa lisää. No sitten... Ei, sittenkin 50. 50. Koska se on helpompi. Meillä oli... Onko tuo käyttää joku 300? 334. Olisiko se järkevää, jos tulee kutsu Tubekoniin, niin sitten? No juu, ei ikinä varmaan tulee. Siinä on kunnon face revealit. Ei te odotte sitä innossa, että tulee Tubekoniin. Ehkä, en mä nyt niin paljon. No, siis 9 minuuttia mennyt. Oi. Tästä tulee 10 minuutin ehkä. Joo. Tää meni varmaan solmuun nyt käyttää. Mulla on sen verran tikkariin, voitte pakko tikkari. Pakko ottaa pikkari. Ja myös ihan tikkari haluaa. Käy ostaa sen itsellesi. En mä tikkaria jumaleiksi halua. Eikä varoitte teitä mua päin. Niin, voi perkele. Vitsi ompioinen. Eiks niin? Mä tuun sinne kuvaa tätä videoa. Mut eiks sieltä meillä on mennyt tää kuvat jo 3 kertaa pieleen? On. Ja se oli aika huono, koska koko ajan joutui tekemään uutta ja siinä on mennyt... Tuleeko? Tulee! Oi jumalauta! Jumalauta tulee iso! Vihdoin! Se pääs pakoon. Vittu! Ei pei. Se oli aika vitu iso. Mä tuskin edes pystyn kelaamaan. Olisiko ollut auki? Varmaan. Sitten oltais voitu ottaa, se olisi pitänyt puukottaa se hauki. Eikö se olisi pitänyt? Siis 10 minuuttia mennyt
Joo. Ja vieläkin 2% akkua. Ja me siis vähän kusetettiin teitä. Siis sori. Oikeesti sori. Miten me kusetettiin teitä muka? No. Me sanottiin, että tästä tulisi joku 8 minä. Kato, tässä näkyy. Älä keikuta mitään täällä. Koska se on tuolla vähän kiinni. Ei, sulle tuli face reveal. Ei mua kiinnosta. Eikä älä katso tänne päin, tai sit tulee face reveali. Toisella veisteriviä. Kato, näetkö tonne? Siellä on tommonen vitsi. Eikö kato tonne? Jätkä tuonne. Miksi sä sanoit, että eikö tee face reveal, vaikka se teki äsken? Niin, mutta onko siellä noita? Eikö siis Eikka? No me tehdään 50, jos tulee 50 tilaajaa lisää, niin sit tulee face reveali. Ei otetaanko 500 seuraajaa spesiaaliksi? Ei jumalauta. Tai 1000 seuraajaa Nyt spesiaaliksi? kävi jotain, kato. Irti. Irtos koko juttu. Joo, näköjään. Takas kiinni. Bro! Katkes. Ei tällä liian koko. Ei katke, no muut. Se meni palasiksi ainakin. Tää pitää varmaan liimata. Semmoisella gorillaliimalla. Joo. Edelleen 2%. Ja siis 11 sekuntia jo. Ei vaan 11 minuuttia mennyt. Sitten vielä jossain kohtaa yritetään tänne se reitti, kun on tarpeeksi